Ylen artikkelissakin todetaan, että kyllä tässä tämmöinen tietynlainen vaikutussuhde on, ja se ongelma on niin kuin se, että on poliittisia johtajia, jotka periaatteessa on valittu täällä paitsi puolueidensa edustajina ja sen linjansa edustajina, mitä he edustaa, ja näin Suomen hallituksen, niin sitten on tietysti ongelmallista, että jos se kuitenkin sitten edustaa tämmöistä hyvin laajaa vaikutusvaltaista kansainvälistä verkostoa, jolla on selkeä agenda. Tämä agendasanakaan ei ole nyt sitten valitettavasti mikään salaliitotermi, vaan niin kuin tästä Ylen artikkelista käy ilmi, niin tällä maailmantalousfoorumilla, Great Resetillä, plus sitten tällä nuorten globaalien johtajien verkostolla, niin on oma asialistansa, jota ajetaan liittyen ilmastoon, ja kaikki liittyy tähän pandemiatodellisuuteen, jonka nyt sitten katsotaan luoneen joka tapauksessa sellaiset olosuhteet, että tämä Great Reset, mitä hyvänsä se pitääkään sisällään, niin hämärä salaliittotermi, mutta se ei nyt valitettavasti ole sitä, se on ihan oikea termi, ja tässä artikkelissa sitten todetaan Ylen artikkelissa sekin, että nyt tietysti talousfoorumin vaikuttajat vähän ovat pohtineet, onko se ollut vähän sitten huono termi, kun sitten se on mutta yhtä kaikki tämä asia sisältö on todellisuutta, ja perusideahan tässä Great Resetissä kaiken kaikkiaan on se, että kun on nyt sitten tämä ilmastonmuutostilanne, jonka katsotaan tässä tulkinnassa, tässä tämmöisessä globaalissa vihreässä tulkinnassa olevan peräisin siis ihmisen toimista, tämä on se lähtökohta. Joo. Kun meillä nyt on tämmöinen kriisi pitkään ollut ja tarvitaan radikaaleja toimia, ja koska nyt sitten on tullut tämmöinen pandemia, siis terveysalan asia, joka on vaikuttanut yhteiskuntiin ympäri maailmaa, ja tarvitaan siihen paitsi torjuntatoimenpiteitä, niin sitten semmoisia, että miten nyt yhteiskunnat nostetaan tästä, niin siihen saumaan on nyt sitten katsottu, että nyt täytyy meidän yhteiskuntajärjestystä ja varsinkin talousjärjestelmää muuttaa, jotta sitten voidaan vastata näihin haasteisiin ja tehdä sellainen parempi maailma, että ne ongelmat, jotka ovat aiheuttaneet sekä tämän ilmastonmuutoskatastrofin, että sitten mahdollisesti myöskin näitä tähän pandemiaan liittyviä asioita, niin korjataan nyt sitten ne, ja nyt on ratkaiseva tilanne, nyt on painetta, nyt on pakko toimia, nyt täytyy toimia ja rakennetaan parempi maailma, parempi yhteiskunta ja sitten tulee sellainen sidosryhmäkapitalismi ja tämmöinen uuden tyyppinen taloussysteemi, jossa sitten halutaan ajatella näin, että se jotenkin korjaisi tässä aiemmin vallinneessa taloussysteemissä olleita niin kuin tämmöisiä valuvikoja taikka muita, mitkä on aiheuttanut pahoja asioita, niin tämä on pähkinänkuoressa se ajatus siitä, että nyt sitten tällä Great Resetillä tehdään parempi ja tasa-arvoisempi maailma, jota täytyy pitää niin kuin syyllisinäkin osittain tähän, että maailma on mennyt huonoon jamaan ilmastollisesti, niin ne tekee vähän niin kuin parannusta ja alkavat toimia nyt sitten ottaen huomioon niitä ja näitä asioita, ei vain pelkästään niin kuin markkinoilla saatavaa voittoa, vaan sitten laajempia yhteiskunnallisia vastuita nämä suuryhtiöt alkaa ottaa. Ja tästä tulee se kuvio juuri, että nämä globaalit suuryritykset, ne rahoittaa tätä toimintaa, myöskin tätä globaalien nuorten johtajien organisaatiota, Ja he haluaa nyt sitten niinku toimia, ja tämä kaikki tietysti tapahtuu kaikki meidän hyväksi, että siis nyt mitä kauneimmat ja parhaimmat niinku pyrkimykset on tässä, niin kuin aina tietysti kaikissa. Mutta sitten se niinku pähkinänkuoressa se iso ongelma tässä kaikessa on, siis se iso ongelma ei varsinaisesti ole joku sellainen salaperäinen eikä mystinenkään, vaan se, että onko tämmöinen keskitetty, kontrolloiva, hyvinkin sellainen läpinäkymätön järjestelmä, jota tässä joka tapauksessa, nimitetään sitä nyt ihan miksi tahansa, ja vaikka olisi mitään käsityksiä, mistä tämä alun perin kumpuaa, niin lopputulema on tässä systeemissä se, että se keskittää tietoa, siinä kontrolloidaan, hyvin pieni eliitti niin kuin käytännössä tätä hallitsee, ja nyt nimenomaan nämä toimenpiteet, joita suositellaan nyt tässä, ja tässä on kuvattuna esimerkiksi Ylen artikkelissa se, että miten Klaus Schwab ja Maailman talousfoorumi katsoo, että mitä tässä nyt täytyisi niin kuin tehdä ja mikä se homma loppupeleissä on, niin tämä johtaa siis siihen, että nyt sitten nimenomaan tämmöinen kontrollointi ja niin kuin vapauden väheneminen on tässä nyt se ongelma. Yksityisyys, vapaus ja tämmöiset on nyt tässä niin kuin vaakalaudalla ja kortilla. Ja tämä on niin kuin se iso, minusta täysin järkiperäinen, kriittinen kysymys, mitä nyt sitten kriitikot ovat esittäneetkin, tässä Ylen artikkelissakin ihan professoritason kommentaattorit sitten toteaa, että tässä on nyt jonkun verran tämmöistä, että demokratian kannalta tämä on oikeasti ongelmallista, jos siis tämmöinen pieni eliitti, jolla on valtavasti rahaa, taloudellista voimaa, ja jos sitten semmoiset poliittiset toimijat, joiden pitäisi edustaa niitä, jotka ovat heidät valinneet, oikeasti edustavatkin sitten ihan
muita intressejä, niin tämähän ei ole semmoinen valtio-opillinen systeemi, kun nyt noin virallisesti puhutaan, että liberaalin demokratian tulisi olla tai edustuksellisen demokratian. Tämä on oikeasti se ongelma. Plus sitten se, että jos tämä teknologinen kärki, mikä tässä on, koska se on nyt tietysti ihan ydinasia, tässä on tämmöinen niin kuin kokonaan vallankumouksellinen teknologinen kärki, jonka takia teknojätit ja muut tämmöiset myöskin liittyy vahvasti tähän niin kuin tuolla talouspuolella, niin jos se saadaan lävitse, niin sillä on aika isoja vaikutuksia sitten jopa siihen, että miten me ymmärrämme, mitä on olla ihminen ja ylipäänsä tämmöistä. Eli siihen sitten kuitenkin liittyy myös maailmankatsomuksellisia kysymyksen asetteluita ja ihan semmoisiakin, että esimerkiksi nyt sitten teologi on kiinnostunut tästä asiasta, ja kuka tahansa, koska tämä on yhteiskunnallinen asia, niin tästä täytyy olla kaikkien kiinnostuneita, mutta teologinakin mua esimerkiksi kiinnostaa se, että minkälainen ihmiskuva tässä on takana ja mistä käsityksistä se nousee, koska haluttiin tai ei, niin tässä Great Reset-ajattelussa, niin siellä on myöskin ihan tämmöisiä uskonnolliseksi luokiteltavissa olevia näkemyksiä maailmasta ja ihmisestä takana, jotka on tietysti aina sitten semmoisia, että niin kuin tietynlaisia huutomerkkejä pitää laittaa siihen, aha, ai tämmöiseen suuntaan, kun halutaan ajaa. Joo, tästäkin hyvä mennä tähän, vähän tähän taustaan, filosofian, mistä tämä on tullut tämä koko aate, sillä tämä ei ole mistään tyhjästä tippunut tämä Great Reset-ajatus, vaan niin kuin sä tässä kirjassa Vaarallinen vihreä valhe, niin sä tuot hyvin esille, että tämmöinen kuin maapallon peruskirja, jonka on niin kuin Maurisia Strongia, Michail Gorbatsovina, Stephen Rockefellerin vuonna 1994 lanseerama kirja, niin tämä kirja on mun mielestä aika vahvasti yhteydessä tähän Great Reset-tavoitteisiin. Niin voitko sä tästä vähän kertoa tästä, että mikä on tämä niin kuin maapallon peruskirja? Joo, siis tämä on nyt mielenkiintoista. Siis tuossa kyseisessä kirjassa tosiaan mä vähän valotan tämän vihreän liikkeen taustoja. Siellä on monennäköistä niin kuin kerrostumaa ja aatevirtausta. Ja siellä on tämä YK on Agenda 21, joka on se keskeinen tausta, joka on nyt sitten muotoutunut Agenda 2030. Se on myös se iso kuvio tässä kokonaisuutena, siis YK on Agenda 2030, johon liittyy ilmastokysymyksiä, siihen liittyy maahanmuuttokysymyksiä, siihen liittyy muitakin tämmöisiä ulottuvuuksia, jotka kaikki nyt on lähtenyt sitten tästä tämmöisestä globaalisen vihreästä ongelman analyysistä, ja tämä on ollut ikään kuin sellainen vastine sille. Ja tämähän lanseerattiin jo 1992 tämä Agenda 21 ja sitten 2015 se ikään kuin päivitettiin Agenda 2030. Mutta siinä on myöskin tätä vihreää aatetta vahvasti tosiaan taustalla. Ja tämä maapallon peruskirja, The Earth Charter, eli no niin, maapallon peruskirja se on suomeksi, niin se on tosiaan tämmöinen ohjelman julistus, jossa hyvin mielenkiintoista kylläkin, niin tämä Maurice Strong, tämmöinen kanadalainen, hänkin on siis tämmöinen erittäin merkittävä rahamies oli, mutta hän oli myöskin sit sosialisti. Siinä on jännästi tämä, että tässä on taustalla tämmöisiä ison rahan vaikuttajia, joita ei välttämättä ensisijaisesti voisi olettaa, että he ajaa tämmöistä niin kuin keskitettyä sosialistista systeemiä, mutta itse asiassa tämä ei ole ollenkaan niin yllättävää. Sitten myöskin siis entinen neuvostojohtaja Mihail Gorbatsov, niin hänhän kääntyi tämmöiseksi vihreäksi itse asiassa. Ja loppuvaiheessa ikään kuin, mä tiedän miksi sitä pitäisi sitten sanoa, että onko se uskonnollinen vakaumus tai mikä, mutta että maapallo on tavallaan se, mitä meillä on, ja metsät ja luonto on temppelimme. Ja hänellä oli tämmöistä ajatustapaa, eli hän tämmöisen maapallon uskoon kääntyi. Ja sitten tietysti Amerikan Rockefellerit oli tässä mukana, jos sanotaan Rockefellerien nimi, niin sitten ollaan Amerikan rahavaikuttamisen ytimissä. Ja tämä Earth Charter, maapallon peruskirja, muotoiltiin tämmöiseksi niin kuin linjaukseksi, jossa tavallaan, niin kuin esimerkiksi Gorbatsov sanoi itse, niin kuin mä sanoin kirjan, niin sivulla 58, että hän silloin toivoi maapallon peruskirjan muodostuvan uudeksi 10 käskyn kokoelmaksi ja uudeksi ekovihreäksi vuorisaarnaksi koko maailman väestöllä. Eli tämmöinenkin siis uskonnolliseettinen niin kuin ohjeistus. Ja viittaan tässä siihen Maurice Stronginkin, joka on myös todennut, että me olemme oikeastaan niin kuin me ihmiset, olemme jumalia, siis siinä mielessä, että kun ei muita ole, me olemme jumalia ja meidän kohtalomme omissa käsissämme, niin nyt sitten täytyy niin kuin luoda uusi maailma, vähän semmoista uutta, semmoista paratiisiajattelua ja luomisajattelua ja tämän tyyppistä. Ja tässä nyt sitten todetaan tässä peruskirjassa, että maapallo on meidän kotimme ja ihmiskunta on osa jatkuvasti kehittyvää valtavaa maailmankaikkeutta ja nyt sitten pitää puuttua näihin
tämmöisiin kulutus- ja tuotantotottumuksiin, ympäristön saastumiseen, luonnonvarojen hupenemiseen, lukuisten lajien sukupuuttoon. Ja tämän rikkauden ja köyhyyden ongelma pitäisi poistaa, sosiaaliset ongelmat. Sitten myöskin varoitellaan tästä räjähdysmäisestä väestönkasvusta, mikä tässä vihreä saatteessa on oikeastaan näiden ongelmien sen perusjuuri, että on siis liikaa ihmisiä maapallolla. Se on, lähtee Malthusista liikkeelle. Aikanaan ajateltiin, että meillä on tietty tämmöinen rajallinen määrä resursseja, ravintoa ja väestö kasvaa ja sitten ei pysty maapallon niin kuin ylläpitämään. Sitten voidaan keskustella, pitääkö se paikkaansa tämä analyysi, mutta se analyysi on tässä niin kuin taustalla, että tämä väestöräjähdys niin sanottu, niin se on se ongelma. Eli maailmanlaajuinen turvallisuus on uhattuna ja nyt siihen pitää niin kuin puuttua. Ja tässä nyt sitten on ajettu semmoista käytännössä semmoista niin kuin globalistista järjestelmää. Et esimerkiksi peruskirja sanoi näin, että tarvitsemme kaikille yhteiset perusarvot, jotka ovat uuden maailman yhteisön arvopohja. Siksi me toiveikkaana julistammekin seuraavat kestävän kehityksen periaatteet yleiseksi ohjenuoraksi, joita kaikkien ihmisten, organisaatioiden, yritysten, hallituksien ja kansainvälisten instituutioiden on noudatettava. Ja tämä on nyt sitä, siis oikeastaan esimerkiksi tämäkin kappale voisi olla suoraan Great Resetin ohjelmasta. Tuo kestävä niin. Kehitys-sana niin. Tulee esille hyvin useasti. Joo. No sitten tässä on myöskin, sitten otetaan kantaa tämmöisiin myöskin sitten, että esimerkiksi vaikkapa se, että jos on erilaisia näkemyksiä, tulee kulttuurista ja tämmöisistä näin, niin esimerkiksi vaikkapa tämmöinen kysymyksen asettelu, kun joku kristillinen lähetystyö tai muu tämmöinen, niin se on hyvin ongelmallista, koska siinä sitten tämmöistä vanhaa niin kuin paikallista järjestystä sotketaan tämmöisellä, millä ei pitäisi sitä sotkea. Eli tässä on myöskin sitten tämmöisiä uskonnollisia ulottuvuuksia, jotka on niin kuin kovasti myöskin tämmöisen konservatiivisen kristillisyyden kannalta ongelmallisia, joskaan eivät välttämättä ole ongelmallisia jotenkin toisten uskonnollisten vakaumusten takia. No sitten tässä on, siinä peruskirjassa on myös tämmöinenkin kohta 14, joka on otsikoitu, kaikkeen opetukseen on sisällytettävä kestävän elämäntavan tiedot, arvot ja taidot. Ja sitten tämän kohdan mukaan tulevaisuudessa tulee tarjota kaikille, erityisesti lapsille ja nuorille, mahdollisuuksia oppia näitä tietoja, arvoja ja taitoja. Vahvistaa joukkoviestinten roolia ekologisten ja sosiaalisten haasteiden esille tuomisessa. Tunnustaa moraalisen ja hengellisen kasvatuksen merkitys kestävän elämäntavan luomisessa. Huomataan nyt tämäkin, että tässä on jälleen moraalinen ja hengellinen kasvatus, eli taas mentiin sinne uskonnon, etiikan ja voisiko sanoa jonkin sortin teologian alueelle, taas tässäkin peruskirjassa. No tämä on siis kaikkea sitä, mikä värittää tätä vihreän liikkeen aatetta, ja se on globalistista se väri, ja se on myöskin tämmöistä niin kuin keskitetyn kontrolloivaa. Eli ajatus on se, että sä et voi näitä ongelmia voittaa, jollei yhtenäistetä, keskitetä, ikään kuin poisteta rajoja ja luoda jokin elin, jolla on myöskin valtaa ja voimaa sitten toteuttaa näitä hyviksi oletettuja päämääriä kautta linjan. Ja peruste on se, että kun aikaisemmin on kokeiltu semmoista paikallisuutta ja ehkä kansallisvaltioita, ehkä jotain muita, mutta nyt sitten ikään kuin on historia osoittanut, että ne ei niin kuin toimi, ne luovat ongelmia, niin nyt täytyy luoda tämmöinen uusi järjestys. Ja nyt tietysti taas tässä tullaan siis siihen, että on tämmöinenkin termi kuin uusi maailmanjärjestys, jota jotkut pitää sitäkin jonain outona terminä, mutta varsinkin toisen maailmansodan jälkeen se on esiintynyt jo ennenkin sitä, mutta että myöskin siis tätä termiä on näissä YK-konteksteissa käytetty ihan semmoisena virallisena poliittisena sloganina, jonka alle tavallaan tämä äsken mainittukin oikeastaan niin kuin mahtuu. Ja tietyssä mielessä myöskin tämä Great Reset, joka on jatkoa tällä, niin se on siis osa tätä. Eli siinä on pyrkimyksenä rakentaa tämmöinen ikään kuin paremmaksi koettu maailmanjärjestys. Eli se semmoinen keskinäisriippuva vakauden maailma. Tämähän on se termi, mitä nyt luetaan niin kuin virallisista välineistä, mutta tämä on sisällöltään tämä uusi maailmanjärjestys. Se ei ole sen mystisempi. Se on tämmöinen keskinäisriippuvan vakauden maailman rakentamista. Se on se, mitä sillä niin kuin tarkoitetaan. Ja sen taustat tulee muun muassa näistä, mitä tästä siterattiin. Joo.